Hei, olen Marika Viherlaiho, kokenut sisällöntuottaja, toimittaja ja viestinnän asiantuntija. Olen tehnyt urallani kymmeniä asiakaslehtiä, verkkosivusisältöjä, uutiskirjeitä ja sosiaalisen median julkaisuja. Minulle sisällöntuotanto tarkoittaa viestien kirkastamista, kohderyhmien tavoittamista ja tarinoiden kertomista tavalla, joka saa lukijan kiinnostumaan ja toimimaan. Olen työskennellyt 10 vuotta toimitussihteerinä ja tuottajana asiakaslehdissä, joissa vastasin koko prosessista ideoinnista julkaisuun. Hallitsin aikatauluja, koordinoin eri sidosryhmiä ja varmistin laadukkaan lopputuloksen. Lisäksi olen kehittänyt uutiskirjeitä eri alustoilla, päivittänyt verkkosivuja WordPressissä ja Drupalissa sekä tehnyt sisältöjä somekanaviin. Minulle on tärkeää, että jokainen kanava saa sille sopivaa sisältöä ja että kokonaisuus tukee organisaation tavoitteita. Vahvuuteni on selkeä ja kiinnostava kirjoittaminen. Osaan muokata viestin erilaisten yleisöjen tarpeisiin ja luoda sisältöä, joka huomataan ja muistetaan. Olen utelias, järjestelmällinen ja aktiivinen. Työskentelen mielelläni yhteistyössä muiden kanssa, mutta otan myös vastuuta kokonaisuuksista. Kollegani kuvaavat minua aikaansaavaksi tekijäksi, joka saa projektit etenemään. Jos haluat sisällöntuottajan, joka saa viestis näkymään ja kuulostamaan siltä, miltä pitää, ota yhteyttä minuun nyt. Rakennetaan yhdessä sisältöjä, jotka tekevät vaikutuksen.